Onko se yhtä? Sitten on varmaan aika myllyntää pois. Sillä on traumamasu. Jotenkin meidän on noita joku tahtoja. Sitä kun töistä. Ja vähän kattoo kierrä. Ja mitä täällä tapahtuu? Ja vielä kaikista. Se oli vähän isillä siitä. Lähti se. Ai siitä puhuu. Sillä vähän lepaa. Seisoo kokeessa. Minä vaattaa sitten vilmat jotka laavaa. Mitä se vaikka on. Mä ajattelin vaattaa vilmat. Se yrittää. Suuri käy. Se on tässä käy mitään.